Tervetuloa tähän Mikäs tää on? Niin mä keksin tälle sarjalle nimen. Tämä on nyt tänä vuonna välimallin Rivals. En keksinyt tästä parempaa. Niin. Tänä vuonna mennään sitten välimallin Rivals sarjan nimellä, kun se oli viime vuonna. Kässeis oli viime vuonna Rivals. Rivalsia tiedossa. Mennään tänä vuonna sitten välimallia Rivals nimellä ja... Joo, no katellaan tää joukkue tästä nyt nopeasti läpi ja... Onhan tähän viime kertaan tullut muutoksia aika runsaastikin ja... Ja viimeksi kun näytin tätä joukkuetta... Mutta en oo saakeli on muistanut tätä X-Factoria kokonaan, että tuossa on 20 kultapelaajalla. Mä tuon itse asiassa eilen kävin tekemässä ja otin sieltä Barsalin ja... Ja mitäs... Niin, Barsali otin ja päivitin sitä nyt lähes täydelle. Ei oo enää kuin tää vika täällä ja sen tarvis tuo perus Barsali, jota mulla ei ole ja... Siinä sitten Malkkini, joka ei ole kyllä ollut kyllä aika ailahteleva. Välillä osuu ja välillä ei ja Johnny Hoki on ollut ihan kelpo tossa. Toki kyllä mä siitäkin olisin ottanut vähän enemmän. Kakkonen on sit O'Reilly, Teräväinen ja Forsberg. Ja sit mulla on Nylander, Horvat, Hintsi. Hintsi itseasiassa vastikään laiton tohon ja... Yhden maali jo käynyt pariin peliin tekemässä, joten saa nyt tossa olla ja... Ketju on sitten Danault, Roslovic ja Miller. Pakkina toimii. Hamilton ja Slavin, Tom Burns, Riley ja Girard ja Trouba. Girardia kyllä voi suositella. On ihan pirun nopea jätkä, ei voi muuta sanoa, että jos tulee oikeasti semmoisia pahoja tilanteita, missä pitää niinku lähteä luistelemaan kiinni semmoisia vaikka ihan X-Factor pelaaja, niin Girard kyllä nappaa ne todella helposti kiinni, että se on niin kova toi nopeus, se on siitä kätsy. Maalissa on sitten Fleury ja Sorokkinin viikon joukkuekortti. Ja tämmöisellä välimallijoukkueella lähdetään Rivalsia pelaamaan, ja nekin on mennyt aika ailahdellen ne pelit. Ollut vähän tappioputkea ja no nyt itse asiassa voiti yhden peliin. Otin aika murska voiton. Aukesi kunnolla ketsuppipulloja. Pelasin tossa toisen, jonka nihkeästi 2-1 hävisin. Semmoselle kun X-Factor nipulle ja... Nyt sitten kai lähetään ottamaan vaikka kolmas peli tälle päivälle, jot... Otin vastustajan ja jatketaan sitten. Ja peli löyty. Kävi perinteiset ja unohin tehdä ryhmän saatana mihin puhua, ettei kuulu tonne peliin toi meikäläisen höpöytys. Joo, mitä mä tässä äsken huomasin, niin tällä äijällä on kova naama ja koko joukkue täynnä, että nyt on kyllä aika mielenkiintoinen avaus. Mielenkiintoinen joukkue, että jos se perinteinen, että siellä on se kymmenkunta X-Factoria ja... Koita siinä sitten Austinin Matti ja McDavid ja... Ynnä muut kaverit pysäyttää. Alakki sieltä. Ei, siinä oli hyvä paikka, eti alakko. Mrazek maalissa. Pitkä siitä. Kohan hihastaa tappelua kaiken aikaa. Mä veikkaan, että täällä on joku teemajoukkue. No ei siinä mitään. Me ei pelata vähän tämmösiä erikoisempia vastaan kuin niitä ihan samoja koko ajan. Jossa on se just se McDavid.
Matthews ykkösketjussa tai jotain sinne päin olevia X-Factor-ukkoja. Ei millään pahalla, mutta tuntuu, että se on periaatteessa joka toinen, joka kolmas joukkue sitä. Jaha, ei koittaa puuttaa hanskoja, mutta ei nyt lähetä tuohon pelle vielä. Teuvo tulee. Ei sentään nettiyhteys töki. Ohi joi, sieltä tullaan. Mä lautan noilla pehmeillä tappelijan käsillä. Burns ei oo ihan... ihan sen puolustuksen vahvin lenkki. Suotetaan ainakaan näitä aloituksia. Poitsak. En tiedä tunnetaanko Poitsakin ihan hirveänä hanskojen pudotten. No kyllä siellä Matthews näkyy oleva. Just kun puhuin siitä, että... ja niitä oston Matthewsia koko ajan vastaan. Oho. Trupa voplaa kiekon kanssa ja ottaa jäähy sit. Vittu. Ei saanut syöttöä läpi. Aggressiivisesti lähtee kyllä hakemaan noita niitte. Joo. Toi on pitkä. En nyt pysty hyödyntämään tätä, koska tää selvästi... selvästi pelaa aika aggressiivisesti, niin en nyt oikein pysty hyödyntämään tätä. Sen... tätä sinne joukkueen hei, sanotaan taitovajeetta. Se on tuolla Matthewsillä sitten lähtee. Hakki, nyt on hyvää riisto. Ei vittu. Kiikareilla mennään ekaren jälkeen. Se oli aika välimallin kiekkoa, mutta ei voi mitään. Siinä oli erään huipputorjunta. Malau. Neljätoista taklausta. Ja pisti. Neljä vetoa kohti maalia. Kyllähän tuli meikäläisen erää, mutta kun... en pelaa tarpeeksi nopeasti sillä kiekolla. Siinä se sitten se ongelma piilee. Jaha. Lörjäkin lähtee haastamaan. Mitäs helvettiä, ei oleeksia laittaa kiekon maalle. Puhas aloitusvoitto ja ei sen kummempaa kiekkoa maalille siellä lepää. Joo, tämmöstä joukkuetta vastaan tappiolla. No, tää on tätä välimallia, ettei voi mitään. Kaikki on välimallin syytä. Ei lähettää syöttöpeliäkään kyllä niinku yhtään liikkeelle. Tasa on jotenkin tosi paljon vaikeuksia. Ja mä lakkiinko loukkaantun vielä. Sanotaan joukkueen paras pelaaja vielä sivuun, niin... ai ai, sanon minä. No kyllä se näkyään penkille meni, että se vielä taittaa kunnossa olla Forsberg. Joo, tulee menee ahtaaks. Tää on kyllä ihan selvä. Tää on ollut kyllä pakkolle joku teemajoukko, kun tässä on oikeesti tämmösiä ihan jäätävän kokoisia äijä. Sitten sillä on joku Auston Matthews tuolla out of nowhere. Ei. Pörssi nyt. Ei vittu, menu huispa menny, herran jumala. Siitä olisin taso ottanut peliin, mutta...
off pretty quickly. Still lots of time left in the period. 1-0 is where we sit at this point. Täällä on Dere McCarthy, Otsikki, mä muistan, että se on hiku tappeli, tää on siis kovaa nama kansa, perkele. Sitten tota Oleksiakkia, joka on hirveä mörsseri, mutta Horvat ja aika vaisutti, aika huonosti pelasin kyllä tuon tilanteen. Vaikeeta. En tiedä, mikä tässä nyt tökkii näin pahasti. Nää syötöt varsinkin. En oo kyllä tyytyväinen ainakaan omaan pelaamiseen. Ja sieltä päästään ylivoimalle. Jotain positiivista edes tapahtuu. Joo, tosi siinä on Larankuekin kanssa. Aita taklaus. Ei. Ehi, ja blokki jää, voi luoja. Tämä oli hyvä paikka tuossa. Parsal. Spirsi. No ei koko ajan oo esäijä. Ei, mä pääsen näistä ohi, voi hyvänä aika. Ei siis, ei jaksa terävänekään vittu. Ihan naurattava, tää ei tarvitse kuin pikkusen tönästä ja nää mun äijät menettää kieko. Näillä tämä mörssäreillä ja Burnsilla tullaan sieltä. Ja se ei saa muuten mistään näistä edes mitään jäähyjäkään, että paitsi äsken sai yhden, mutta vittu kun en saa sitten hyödynnettyä sitäkään tilannetta. Ja vielä vetoo sieltä ja se painuu ohi. Vähissä on kyllä paikat. Ei jää apua tosta tossa tuli se kaveri ainoa maali. Voiton jälkeen ja eihän tämä muuta pelaa kuin tämmöstä sikalätköä, että ihan hukassahan tää mun oma pelaaminen. 3-4-6 hyökkäisellä aika, että kyllä sitä pitäisi selvästi enemmän olla. Luotaanko me enemmän tuossa keskialueella tuota saakeli ajelulätkää niin sanotusti. 28 taklausta. Eikä ei ole taklannut kertaakaan. Ei jotenkin hirveästi itsekin käytä niitä taklauksia. En tiedä, jos on vähän semmoinen pelityyli, että mieluummin käytä ballcheckia kuin takla. Joo. Tässä on kyllä koko ajan vähän tämmösiä, että vois viheltää jostain, mutta näköjään ei vihellä sitten mistään. Lakia. Noin helppoa, se on Malkin jotakin vie kiekko. Ei Malakki. No niin ja sieltä vihdoin viime Dougie Hamilton. Ensimmäinen maali tähän tälle jengille tehtynä. Nyt se lähti liian aggressiivisesti hakemaan ja siinä saatiin tuo pieni syöttölinja ja se käytettiin hyväksi. Dougie Hamilton hyppää niin sanotusti hyökkäyksen mukaan ja niittaa pelin tasoihin. Ja Oleksiak haluaisi tiputtaa hanskat. Tullaan Ourailija. Raili tällä, mutta sen Mraseekki torjuu. Teuvo Teräväinen. Oho, siellä mennään pomppi.
O'Reillylta hyvää riistoa. Oho. Nyt aletaan saa pikkusen parempi koko ajan tätä painetta. Äijä juoksee perässä, että näinhän se pitäisi olisi pitänyt jo ajat sitten olla, mutta nyt menetetään kiekko. O'Reilly. Ja nyt! Ei mene, juman kautta. Äijä otti vielä veskari haltu. Niin, aletaan saada. Aletaan saada painetta. Aha. Ei saatana. Oi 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 oi, nyt on paha tilanne. Horvattia kyllä on vittu. Ja se nyt pyörii siellä. Mietinpähän vaan, että milloinhan nää akko niitä vihelyksiä viheltä. Vittu vie. Hints. Jää tää Milton tällä. Hintsia pitää kun pitääkin kiekko. Tätä Matthewsin suhteen saa olla aika tarkka. Niin ja sitten Horvat. Hamiltoni. Nämähän väärään suuntaan kääntyy. Voi Horvat. Kyllä ei laita Horvat siitä. Joni Hoki, kyllä. 2-1. Tämä tuskastuttavan hankala peli ja vihdoin johdamme. Vajaa 2 minuuttia jäljellä. Mitä sä äijä tekee, ottakaa aika lisää. Varmaan. Tosta näkyy, niin onhan tää meidän hallinnassa ollutkin. Ja kun ei hyödynnetä, niin ei hyödynnetä. Mutta nyt pitää sitten tarkkana saa seuraava vaihto pelaat. Joni Hoki ottaakin kiekon, mutta kyllä menee, että ku saatana. Parsäällä ja 3-1. Kyllä. Melkein ensimmäinen osuma. Kyllä se on nyt lopullinen niitti tälle pelille. Oho, nyt annan kyllä ihan järkyttävä syöt. Ei ottaa vielä jäähy sieltä. Sitä vielä 14 sekuntia pelaa ylivoimaa. Joo, en lähde tuohon sen leikkiin mukaan, että lähtisin tappele. Kyllä se on siinä, otetaan tästä ensimmäisestä välimalli Rivals-pelistä voitto. Vaikka se tuli erittäin hankalien vaiheiden jälkeen lopulta ja kolmannessa erässä. Kaseras otti vähän ongelmissa, en tiedä pääsikö äijä sitten yllättämään tuollaisen ylifyysisyydellä vai mikä siinä sitten oli, mutta toisessa parannettiin ja kolmannessa pelattiin paras erä. Joo, eiköhän laiteta tämä eka välimallin Rivals-jakso tästä pakettiin ja jatketaan sitten joku toinen kerta. Se olisi sitten morjens.